No niin. Niin se on huomioliivi, se ei turvaa mitään. Saata ajaa ylitä, niin menee varmasti poikki. No niin, oliko meidän muuta arvosta? Nuoret. Ei, kato, on noita, eihän tämä aina vuosi. No niin, eli sitten mennään nuorten sarjaan ja yksi ja ainoa, joka vähän kaloja, niin mulla oli Elli, 6 pistettä. Tämä oli uudella systeemillä nyt tämä jauhama. Iloista eikä ramposaputa mitään. Sitten oli nyt sitten 2 muuta palkintoa, ei kun on siinä nämä 4, eli jokainen on palkintoinen nyt järjestyksessä arvottaa. Mikku ei. Mikäs Juholle tuli? Turvaliivi, no sinä tarvitset sitä, kun sinä ajat hurjasti. Aina Sitten mennään naisten sarjaan. Ja siinä on yhdistetään sillä lailla, että ensimmäinen ja toinen palkinto. Ja se on arpajaispalkinto, se 3. Kun ei ole kenen saanut, niin ei ole. 2 on saanut kaloja. Ja sitten Eeva Molari on saanut 4 pistettä. Kaaven kokkina. Tällainen maaottelu Viro-Suomi. No valitettavasti hävitti, kun Aka sanottaa aina. Nämä oli ammattimiehiä Laina Vehkelä. Ota arvia sitä kalan määrää, mikä se on, ja sillä olisi ollut omat onkivehkeet mukaan. No niin, ja sitten ensimmäinen palkinto ja koska tuommoinen Heino Sarapuu. Mäksä. Ja ammattimiehelle ammattityökalu. Oi, nyt voi vain. Sitten on toinen ollut tuo Igor Naapel. 16. LED-valo, niin se palaa muuten pitää. Loppuu harmaa syy. Ja hetki niin. Onko meillä 4? Se on käsin saiputta koko ajan. No niin, eli siinä tuli palkinto, mutta ei sitten kalaa ole saanutkaan. Ja hyvä, että tämä sää olisi ollut huomattavasti pienempi, jos ei teitä ollut tässä. Tällä lailla. Eli sitten Lauri, mulla on muutama sana. olepa hyvä. Erämessusta sitten toukokuussa 7 huonetta on varannut, jos on aika hyvin ilmoittautunut, niin jos siellä on innokkaita lähteitä, niin ottakaa mulle ilmoittakaa. Varattaa lisää huoneita tai perustaa entisiä pois. Niin pitäköhän mielessä. Tässä kuukausi aikaa, 20. päivä muistaakseni lauantai oli. Oliko kaikki? Oho. Heino on kurat. 15 ahvena tyttölle. Black. Hyvä. Tekkeri. Tähän asiaan liittyen, niin kun oli se ralli täällä. Kaikki, jotka oli siellä hommissa, niin on semmoinen malli, että voidaan